Miks mä muistin, että tässä on 4 asiaa? Hyvää päivää. Tänään katsotaan, että mitä täällä. Löytyy tämmönen korkki. Löytyy akku. Löytyy autolaturi. Seinälaturi. Löytyy silikoonirasvaa. Löytyy latausjohtoa. Tää taisi olla polkupyörä tai sarvehen kiinnike. Ja sitten meiltä löytyy Valostoren myydyin otsalamppu, niin tottahan semmonen piti itsellekin ostaa. Olikohan täällä on virtaa valmiin. Ei huono ollenkaan. Mennään pihalle kokeilemaan. Joku pitäisi leikata nurmikko. Ei oo taas hetken leikata. Miks mä muistin, että tässä on 4 asiaa? Muistin vähän. No. 3 hyvää asentoa. Ja kaikilla näkee. Lähelle hyvin ja muilla kauemmas vähän vielä paremmin. Joskus näköjään kannattaa lukea noi ohjeet. Siinä oli ne 3 tavallista tilaa. Painetaan, niin nyt tuli se muun laitti. Ja nyt ollaan täysteholla. Tää on muuten aika pirun kirkas. Tasoja on tuossa useampia. Täällä tuli tällainen kätevä magneettilaturi. Ja sitten täällä tuli tällainen kätevä klipsu, jonka saa tänne. Tossa. Onne noin. Ja mulla on lamppu tässä. Sitten tähän saa tämän ottapannan yhtä kätevästi. Sitten meiltä löytyy tämä polkupyörä kiinnike. Samanlainen tämä pääkuu on tuossa ottapannassa. Sitten on tällainen kumilerppu, minkä saa vetää tonne. Sarveen kiinni. Niin mulla on nyt 2 laturia sitten. Toisen saa laittaa autoon ja toisen saa jättää tupaa. Tää oli tosiaan tämä paras paketti tästä lampusta. Näitä sai sai nämä kaikki varusteet siihen pakettiin. Viisi volttia 2,4 ampeeria. Saakin laittaa heti lataukseen. Oliks tää on vissi yhtä pitkä? Joo.
Yhtä pitkiä on. Täältä tuli kaas tupla. Tuplapäillä. Saman. 2x5V 2.4A. Ei kun yhteensä. Joo. Eli yhdellä johdolla täydet ja kahdella johdolla puolet ja puolet. Niin ikkäästi. Niin tää menikin mulla ohitte kokonaan. Tää on vissiin niinku akulle kotelo. Tosta tuli toi toinen akku. Niin tää on niinku... Täällä on tää sama pää. Niinku... Tämähän oli pirun kätevä. Eli täällä tuli tää toinen akku mukana. Tuossa on niinku latausputki tällä. Ja säilytystila sama. Saa remmin vedettyä tuolta silimukasta. Ja sitten on tää sama vyökiinnike. Ja tää lähtee ihan yhtä lailla irti. Tää on täysin sama. Sitten löytyy silikoonirasva. Mutta tää on niinku huolto tänne O-renkaan. Tähän lamppuhun ja jo täällä onkin. Kiiltää kyllä. Täällä on silikooni ton välis. Ei tarvitse nyt ruveta lotraamaan. Niin, niin. Jätetään se vielä pakettiin. Eli jos esimerkiksi on koneistaja tai metallimies, niin täällä kun on tämä, tämä on magneettinen, niin siihen on tällainen kuminen tuluppa. Niin. Tuluppa kiinni ja metallimujut ei mene tonne magneettiin sitten. Kyllä ristus tuo koira jaksaa huutaa. Se on nyt huutanut siitä asti, kun käytiin aamulenkillä. Kello on tosiaan 20.06 aamulla. Sen takia, että tuolla oli vähän pimiääkin vielä. Se ei oikein arvostanut, kun mä näin ajan, kun vein sen pihalle. Mut sellainen. Kiitos, että katsoit tänne asti. Ja jos sä haluat itsellesi tollasen samanlaisen lampun, niin mä pistän linkin tonne tekstiin videon alapuolelle. Niin käy sieltä ostaa. Klikkaa linkkiä ja osta omas. Palataan seuraavalla kerralla.